Mitä mieltä olet Yle Verosta? No, on se kivempi systeemi kuin TV-lupamaksut. Sellaista kuumotusta, ettei mitään rajaa. Yle on meille hyvin tärkeä instituutio, ensinnäkin sen takia, että sitä ei rahoita mainosrahoitteisesti. Mainosrahoitteisuus on ongelma ehkä hieman siinä, että sun pitää tietyllä tavalla tehdä sellaista sisältöä, joka vastaa sitä, että sun media on tarpeeksi kiinnostava mainostajille. Eli Ylellä ei ole sen tyyppistä kahletta. Totta kai me tarvitaan myös näitä yksityisiä medioita. Sen lisäksi tietenkin Ylellä on se rooli, että se tekee kriisitiedotuksen tyyppisiä asioita, se pitää huolta kaksikielisyydestä, me tiedän, että siitä ei olla kovin montaa mieltä välttämättä, ja kaikkia näitä rooleja. Ja tällä hetkellä siis on ollut, ja niin kuin aina tosi monesti ollut puhetta siitä, että Yleä halutaan alas ajaa, ja tällä hetkellä on taas tuolla ihanassa hallituksessa sen tyyppisiä aikeita. Ja nyt tämä Yle-vero on ollut semmoinen, josta ollaan puhuttu. Ja mä en tosiaan tiedä, jos sitä lähdetään alasajamaan, mikä on vaihtoehtona sille Ylen rahoitukselle. Mutta mä ainakin katsojille sanoisin, että kannattaa aina olla vähän huolissaan, jos hallitus pitää tosi epämukavana jotain Ylen kaltaista toimijaa sen takia, että se pystyy kritisoimaan heidän tekosiaan. Ja mä tästä nyt lähden ihmettelemään, että mitä helvettiä sillä Yle-verolla nyt tällä hetkellä kuuluu. Mitä mieltä olet Yle-verosta? Mitä? Yle-verosta, mitä mieltä olet? En mä oikein ole mitään mieltä. Yle-vero? Ei se oikein hyvä ole. Kiitoksia. Mitä mieltä olet Yle-verosta? Ei kiitos. Yle-verosta, mitä mieltä olet? En ole koskaan kuullutkaan. Eli se, millä tavalla rahoitetaan Yle tällä hetkellä, eli ihmiset maksaa, jotka pystyy, tai joilla on tietyn suuruinen tulo vuodessa, niin maksaa osan Ylellä verotuloina. Tämä on vaikea sanoa. Mä olen hirveästi perehtynyt asioihin, mutta ei toi kuulu kovin järkeä, että mun mielestä kuulostaa, että vero ei ole muutenkin mun mielestä liikaa. Että käytätkö Ylen palveluita? Käytän kyllä itse, että olen ollut tyytyväinen. Mitä Yle pitäisi rahoittaa? Paha kysymys. Mä en muutenkaan perehtynyt rahoitusasioihin niin paljon, että en tiedä. Kiitoksia. Jos sitä katsoo, sitä Yleä, niin totta kai siitä jotakin maksaakin pitää. Entä sitten ne, jotka ei katso, niin onko se hyvä myös, että he maksavat veroa Ylestä? Ei, jos ei Ylen palveluja käytä. Eikö meillä ole aika paljon muitakin palveluita, mistä maksetaan veroja, vaikka me ei välttämättä käytetä niitä? Joo, mutta miksi Ylen pitäisi olla semmoinen, että se on kaikille, niin kuin, kaikille että kaikki haluaa sitä palvelua, jos ei kerran halua. Jotain vaihtoehtoista mallia, mitä pitäisi käyttää Ylen rahoitukseen? En mä oikeastaan osaa sanoa. En mä osaa sanoa. Ja, kiitoksia. Mitä mieltä olet Ylen verosta? En mä tiedä. Pitäisikö sitä olla? Ei. Maksatko itse tällä hetkellä? En, kun mä oon alaikäinen. Tekeekö mieli maksaa sit, kun tästä sekä? Mitä Yle pitäisi rahoittaa? Ei ole pakko vastata tähän kysymykseen, jos se haluaa. Mä tiiä. Kiitoksia. En osaa kyllä kommentoida, en ole nyt seurannut tarpeeksi. Maksatko itse tällä hetkellä Yle veroa? No, vissiin. Kyllä, niin kuin muut. Kaipaatko takaisin TV-lupamaksua? No, en millään lailla. Että Onko tämmönen... Kyllä se ehkä voisi harkita pikkuhiljaa poistettavaksi, että Yle-veroa vai? Pikkuhiljaa, että ei liian nopeasti. Millä sitten korvattaisiin? No kyllä, sitten löytyy liiketoimintavaihtoehtoja ja muita keinoja varmasti. Kiitoksia. Yle-verosta. Hyödyllinen. Anteeksi? Yle-verosta, mitä mieltä olet? Vähän turha vero. En ole kovin ihastunut. TV-lupamaksujen tulla takaisin? Tarvitaanko me ollenkaan maksuja? Tarvitaanko me Yleä vai? Verovaroista maksaa. Joo. Moi! Ihan turha vero. Sen voisi ottaa ihan tuolta valtion isosta pussista. Eli Yle on kuitenkin sen verran tärkeä, että se pitää rahoittaa jollakin tavalla. Tosi tärkeä. Kiitoksia paljon. Mitä mieltä olet Yle-verosta? Yle-verosta.
No en mä tiedä, veroja on pakko maksaa, minkä sille voit. Et haluaisi maksaa Yle veroa vai? Ei, kyllä mä maksan, onhan se halvempi, eikä tarvitse miettiä, onko luvat maksettu. Eli parempi kuin tämä TV-lupamaksusysteemi. Kyllä, kyllä, tämähän on ihan hyvä. Onko Yle tärkeä sinulle? Joka päivä katselen uutisia ja kaikennäköisiä ajankohtaisohjelmia. Miten sitten, kun on tämmöisiä ääniä vähän ollut, että Yle halutaan viedä vähän niin kuin pois, halutaan ottaa rahoitusta paljon enemmän pois ja muutakin vähentää Ylen toimintaa? No, mun mielestä Yle toimii hyvin. Ei siinä ole mitään, antaa olla sellään vaan, että rahoitus pelaa. Verorahoillahan se pyörii, niin sille pitää saada vastinnetta, kun veroja maksetaan. Onko muut mediat kateellisia Ylellä? No, siitähän se johtuu tällainen juttelu. Kiitoksia. Hyvää päivää jatkoa. Terve. Miten vielä olet Yle-verosta? No, kyllä mä sanoisin, että se voisi poistaa. Yle on sellainen, niin... Poistaa ihan kokonaan. Joo, kyllä vapaa markkinatalous hoitaisi mun mielestä tällaisen, niin kuin, ihmiset saisi ihan tarpeeksi tietoa asioista, niin kuin, esimerkiksi Facebookista ja muualta. Niin kuin, se, että Ylen tarjoama tiedonvälitys olisi jotenkin objektiivisempaa, se on niin kuin ihan harhaa. Ne on ihan samanlaisia ihmisiä siellä kuin muutkin, ja lisäksi vielä vihreitä, joten ei todellakaan mitään puolueettomia. Eli Yle ei pitäisi edes rahoittaa millään tavalla, eli niin kuin Ylekin pitäisi poistaa itsessään? Kyllä se mun mielestä voisi poistaa. Kuka sitten hoitaisi nämä niin kuin valtion tärkeät asiat? Siis esimerkiksi jos tulee joku kriisi tai joku tämmöinen, niin tarvitaan jonkunnäköistä kriisitiedotusta. Vapaat markkinat hoitaa kyllä. Eli periaatteessa yksityistä tässä vapaa, niin, tai kriisitiedotus käytännössä? Kyllä. No, kriisitiedotus on niin pieni osa siitä Ylen budjetista, että ei se, joku, se on joku niin kuin muutama 10 miljoonaa maksimissaan, mitä siihen varautuminen tarvii, niin se on ihan pientä. Sen voisi kyllä hoitaa valtion budjetissa, mutta muuten Ylen voisi, niin ihan ei sitä tarvitsisi rahoittaa. Mitäs sitten tämmöiset asiat, mitä vapaa markkinatalous ei periaatteessa hoida, eli just niin kuin tämmöiset niin kuin selkokieliset uutiset tai jollekin, vaikka jos on niin kuin kuuroille? Kyllä vapaa markkina, no kuuroille, kyllä niillekin löytyy vapaalta markkinoilta jotain ratkaisuja ja tämä on nyt vähän epäkorrektia, mutta mun mielestä kuuroja ja muita vähemmistöjä paapotaan hieman liikaa, ei välttämättä olisi varaa. Yes, kiitos.